Se on pastori Johan Savola ja Ori Mattilan seurakunnan Sakasti. Aion tänään tehdä syvää luotavan itsehaastattelun. Sain nimittäin korvanappiin juuri tiedon, että pastori Johan Savola on ajamassa Turusta, ehkä kenties juuri tänne päin, kohti Ori Mattilaa, ja siellä hän juurikin on. Haloo, kuuleeko Turku? Täällä Ori Mattila. Hyvin kuuluu. Mukava kuulla äänesi. Samoin sinun. Asut siis Turussa. Oletko jo kaukana Turusta? No ei, tästä ole kuin parisataa metriä Turun tuomiokirkolle. Mikä sai sinut hakeutumaan juuri Ori Mattilaan? No, Ori Mattilassa oli mielenkiintoinen tehtävä. Siellä oli siis nuorisotyötä ja rippikoulutyötä ja sen johtamista. Ja mulla on niin kuin kaksi passiota, tai oikeastaan kolme passiota, eli rakkautta elämässä. Se on nuorisotyö, rippikoulutyö ja lähetystyö. Niin sen takia minä hakeuduin Ori Mattilaan, kun sellainen työ oli siellä tarjolla. Minkä koulukunnan teologi sinä olet? No, mä olen kouluttautunut teologian maisteriksi tuolla Helsingin yliopistossa. Ja siellä mun pääne ensin oli käytännöllinen teologia. Kandivaiheessa tutkin rippikoulun ja koulun uskonnonopetuksen suhdetta. Ja sitten myöhemmin maisterivaiheessa vaihdoin uskonnon filosofiaan. Ja siellä mua kiinnosti sitten se, että onko Jumala uskolle olemassa mitään älyllisiä perusteita. Ja huomasin, että todellakin on. Ja sitä sitten minun saarnoissani tulee aika paljon viljeltymään, että mitä tämmöisiä juttuja sieltä löytyy. Mitä harrastat? No, mä harrastan kitaran soittoa. Sitten mä olen harrastanut, halusin jatkaa joskus vielä, kun olisi siihen parempaa aikaa, niin pesäpallon tuomarointia. Star Trek on yksi mun harrastuksista, eli semmoinen tieteisfiktio televisiosarja kuin Star Trek. Ja sitten videoiden tekeminen on yksi mun harrastuksistani myös. Kyllä, kuulostaa mielenkiintoiselta. Otetaan tähän väliin vielä jokin yleisökysymys. Onko meillä siellä mitään yleisökysymystä tarjolla? Aha, tällä hetkellä ei ole yleisökysymyksiä, mutta niitä voi esittää tuossa sitten matkan varrella. Hei, sinne Turkuun vielä, että aja varovaisesti. Kiitoksia, nähdään, moi moi. Kiitos.